Tuli tässä ostettua keittiön uusi matto. Mun mielestä ihan jees. Oli tuolla Anttilassa tarjouksessa se 16,90 ja normaali hinta oli semmonen. Oliko se nyt sitten 34 € puoleen hintaa. Tehdäänpäs nyt itsekin tämmönen Kinderin unboxausvideo. Mulle tuli joku ihme pakkomielle kerätä niitä parpapapoja. Tosissaan viimeksi on tullut keräiltyä Kindereistä joskus ala-asteella ja krokotiileja ja sitten oli kilpikonnia. En tiedä olisiko ne vielä kotossa ollut tallessa. Höh. No ei tullut. Tuli taas tämmönen hemmetin krokotiili, mikä mulla on tullut jo aiemminkin. Ei. Mä en ala. No, kootaan se nyt taas. Taas kerran. Jos joku haluaa krokotiileja, niin täältä saa kaksin kappaleen. Oho, nyt lähti pää. Pää lähti. Ja. Tui tulemaan sitten tuohon noin. Nyt se ei mene ihan noin. No, siinä on nyt sitten krokotiili. Jos tarkentaa huonosti. Jep, jep. Tuli ostettua vuoden ensimmäiset mansikat. Vaikka nämä nyt onkin espanjalaisia, mutta eikä tietenkään läheskään yhtä hyviä kuin suomalaiset. Niin alkoi tehdä mieli, kun niitä tuolla kaupassa näki. Kokeillaanpas. No joo. Aika kovaa. Kovaa. Eikä läheskään yhtä makeet. Mä ottelin tähän näistä tuo mansikkarahkaa, niin eiköhän ne siellä sitten mene. Mutta kotimaisia mansikoita odotellessa.